Tapahtuma Tullikamarin klubilla. Homman nimi on Tuokio-klubi. Sen järjestää OK-opintokeskus, mutta mistä itse asiassa tarkemmin on kysymys? Sen kertoo Oskari Mänttäri, joka on OK-opintokeskuksen kulttuurisuunnittelija. Tuokio-klubi on tällainen vuosittainen konserttikiertue, jossa on aina vuosittain vaihtuva tällainen joku yhteiskunnallinen teema. Sen takia, että me OK-opintokeskuksessa yritetään edistää meidän jäsenjärjestöille tärkeitä yhteiskunnallisia asioita. Ja nämä asiat ja järjestöt kattaa oikeastaan kaikki mahdolliset elämänalat. Meidän jäsenjärjestökenttä on niin laaja ja kattaa suunnilleen yli 1 miljoona suomalaista henkilöjäsentä, että siinä on oikeastaan koko elämänkirjo edustettuna. Mutta siis se itse taiteellinen sisältö, niin siinä on sellainen idea, että me vuosittain tilataan konsertin verran uusia sävellyksiä uudelle tätä varten perustettavalle jännittävälle kokoonpanolle. Ja halutaan siis tehdä sellaista kulttuurityötä, että tuotetaan aina suomalaiselle kulttuurikentälle jotain uutta ja jännittävää. Että meillä ei ole tässä sellaisia kaupallisia tavoitteita ja paineita, että näiden kappaleiden olisi pakko myydä ihan hirveästi, vaan ajatuksena on sen lisäksi, että tuodaan tällaista yhteiskunnallista teemaa esiin, niin luodaan jotain uutta, merkittävää ja hienoa taidetta. Mainitsit, että yhteiskunnallisia teemoja halutaan tuoda esiin. Mitä asioita tänä vuonna erityisesti nostetaan? No, tämän vuoden tällainen kattoteema on ilman rajoja, ja meidän jäsenjärjestöiltä on sitten tullut ehdotuksia sen sisälle. Se kattaa oikeastaan tälleen yleistään erilaisia ihmisoikeuskysymyksiä siitä, että millä tavoin erilaisia ihmisryhmiä huomioidaan ja kohdellaan tasavertaisesti erilaisissa tilanteissa. Että tämähän nyt kattaa tietysti ihan tällaiset paljon tapetilla olleet tasa-arvokysymykset rotuun, sukupuoleen, sukupuoliseen suuntautumiseen katsomatta, mutta sen lisäksi sitten ehkä vähän tällaisia vähemmän julkisuudessa näkyneitä asioita, niin kuin esimerkiksi se, että miten huomioidaan keskoslasten vanhempia sairaaloissa, että siellä ei ole ihan samanlaisia mahdollisuuksia esimerkiksi aikuisten viettää keskoslasten kanssa aikaansa kuin sitten ihan tavallisten vauvojen vanhemmilla. Tai sitten esimerkiksi kaapattujen lasten ja heidän vanhempiensa oikeudet ja mahdollisuudet viettää mahdollisimman normaalia elämää, jos sitä nyt voi sellaiseksi kutsua. Mutta siis joka tapauksessa yritetään tuoda tällaisia pienempiä, erikoisempiakin erityisryhmien näkemyksiä esiin. Ja sen lisäksi tosiaan näitä paljonkin julkisuudessa näkyneitä asioita. Yksi teema vielä sitten näiden ihmisoikeuskysymysten lisäksi meillä on ympäristökysymykset. Siinä näkyy tämä rajattomuuden teema sillä tavoin, että erilaiset saasteet ja ympäristöhaitathan ei tunnetusti tunne maailmanlaajuisia rajoja. Ne leviää tuolla aika vapaasti, tuottaa niitä kuka tahansa, missä tahansa. Ja me toivotaan, että ehkä me tässäkin pystytään hiukan siitä muistuttamaan, että silläkin on merkitystä, mitä kukakin tekee täällä Suomessa. Ja se näkyy ehkä jossain ihan muuallakin päin maapalloa. Ja jos vielä, Oskari, tähän loppuun kuvailet, millainen ilta klubilla on luvassa, jos kaikki sun toiveet toteutuu? Se on iloinen ilta vakavista asioista. Eli meillä ei ole ollenkaan tarkoitusta ja halua tehdä tästä sellaista seminaarityyppistä tai mitenkään kovin vakavaa ja surullista puhetilaisuutta, vaan me halutaan iloisen ja tanssittavan musiikin kautta tuoda esiin näitä vakaviakin teemoja. Mutta näitä teemoja ei jäädä suremaan, vaan otetaan ne tuonne takaraivoon mietittäväksi ja samalla pidetään hauskaa hienon musiikin ja tanssin parissa. Kertoi OK-opintokeskuksen kulttuurisuunnittelija Oskari Mänttäri. Tärkeitä asioita ja hauskanpitoa hyvän musiikin ja tanssin parissa. Luvassa siis Tullikamarin klubilla huomenna keskiviikkona alkaen kello 19.